Niin, terve vaan kaikille ja hyvää vappua. Mulla tuli tällainen ajatus, että mä halusin tehdä itselleni tällaisen synttärivideo. Mä oon ollut tosiaan 5 vuotta uskossa Jeesukseen ja se on parasta mitä mulle on tapahtunut mun elämässäni. Halusin ihan jakaa tämän kokemuksen teidän kanssa. Ja tästä on nyt tosiaan 5 vuotta sitten oli sellainen tapahtuma kuin Vappu Gospel tuolla Kouvolassa ja vieläkin se järjestetään. Ja mä sitten lähdin sinne Vappu Gospeliin. Olin tällainen vähän kuin musta lintu ja mulla oli paha olla sisäisesti. Mä etin elämän tarkoitusta eri asioista. Kun mä menestyin hyvin jossain asioista, niin se antoi sellaista hetkellistä mielihyvää. Viikonloput kuluu niinku juhlien, alkoholia ja irtosuhteita kuulu siihen ja se ei niinku täyttänyt sitä kaipuuta. Se oli vähän kuin talvella olisi housuun kussu, että hetken lämmitti ja sitten oli vaan pahempi olo. No sitten oli uskova ystävä toi Hakalan Mauno ja hänen kanssaan sitten juteltiin näistä uskoasioista ja jollain tasolla kumminkin niin uskoin Jumalaa, rukoilin silloin kun on vaikeaa, mutta ei sellaista varmuutta ollut, että Jumala olisi olemassa tai että Jeesus olisi jotenkin todellinen. Mutta sen siellä vappuna, kun rukoilin, että Jumala, jos sä todella olet olemassa, niin voit sä mun elämän muuttaa, voit sä mun elämää niin kuin auttaa. Mulla oli sellainen tyhjä olo ja se, että elämä oli vähän niin kuin musta tunnelma, mikä vaan jatkuu, että ei ollut mitään syvempää merkitystä, tarkoitusta. Sitä vaan ajelehti. Oli vähän niin kuin suunta hukassa. Mutta sinä yönä rukoilin ton rukouksen, niin jotain tapahtui. Ja mä en osaa siirtää sitä kokemusta teille, mutta se, että tuli sellainen rauha, hyvä olo sydämeen. Ja siitä lähtien se sama rauha on pysynyt. Totta kai on ollut vaikeeta, on ollut monenlaisia taisteluja, mutta se, että on saanut nähdä Jumala ihmeitä, monenlaisia asioita, että Jumala on todellinen ja että Jeesus on todellinen. Ja niin kuin mä haluan jokaista niin kuin rohkaista myös siihen, että oo avoin sille, että Jumala haluaa sunkin elämän muuttaa. Jumala haluaa antaa sun elämään syvän tarkoituksen. Hän haluaa ennen kaikkea pelastaa sut, että sä pääset, kun sä kuolet, sä pääset taivaaseen, mutta myös tähän elämään hän haluaa antaa sulle varmuuden ja elämän tarkoituksen. Varmuuden siitä, että sä oot hyväksytty, sä oot rakastettu, sä oot arvokas. Ja hän haluaa kulkea sun kanssa hyvinä ja huonoina päivinä ja hän haluaa johdattaa sun elämää. Ja hänellä on sulle suunnitelma sun elämään. Ja se suunnitelma on just se, minkä takia sut on luotu. Joo, mutta pitää näitä videoita ehkä jatkossakin laittaa vähän paremmalla menestyksellä. Tää oli tällainen ihan extempore eikä. Mutta ei muuta kuin hyvää vappua kaikille. Nähdään ja kaikkea hyvää ja siunausta ja niin, ei muuta kuin
palataan.